kaikille, hei! Nyt me esitellään meidän ensimmäinen Dot Woman pellavamallisto. Meidän pellavamallistoon kuuluu 3 eri mekkomallia ja tämä on 100% pellavaa materiaalina. Kato, esittele sä vaikka ensin, mikä sulla on päällä. Kyllä, mulla on remimekko. Ja tämä mekko on tosiaan sellainen, että tässä on ympyrä kaulaaukko ja pieni tämmöinen V tässä edessä. Me tehtiin hihoihin tämmöiset supersöpöt, tämmöiset fyrrykantit, leveämmät tästä olkapään päältä ja kapenee tonne kainaloon. Ja tosi kauniisti peittää olkapäät, että vaikka on hihaton, niin ei ollenkaan ole semmoinen alaston olo, vaan hyvin pukeva. Tämä mekko on pikkasen slimmattu tuohon vyötäröön asti ja sitten vähän pyöristetty lantio. Sivussa on taskut. Taskut on aina ihana. Ja takaisin näyttää täältä. Se on juuri sopivan löysä. Se istuu tosi kauniisti ja toinen väri siitä on sitten tämä vetiver. Elikkä melerattu vetiver-väri. Näistä voisi sen verran sanoa väristä, että molemmat on melerattuja, mikä tekee siitä tosi elävän ja kauniin näköisen. Se on totta, että sävy aina tulee tuossa melerattussa tosi kauniisti esille. Näytä sä Kavi sun mekkoa. Jes, mulla on päällä Melody-kieltä sun mekko. Melodyssä on pienet hihat, eli peittää myös kivasti olkapään tuosta. Tämä on tosiaan kietosumekko, eli täällä on reikä, mistä puetetaan ja sitten sidotaan tuohon rusetille. Ja tämä on tosi kiva siitä, että ei yhtään vilku kun kävelee, koska mä voin näyttää. Täällä on vaikka kuinka paljon kangasta, että se menee ihan kunnolla tonne yli. Eli sitä ei tarvitse pelätä. Ja tämä on aika pitkä, eli mulle tulee tuohon nilkkaluun yläpuolelle ja katalle sitten tulisi vähän alemmas. Niinpä. Ja sit siinä on taskut. Joo, täällä on myös taskut. Ja näistä mekoista, niin mulla on päällä S ja mulla on M-koko tästä Melodystä päällä. Sulla voisi ehkä mennä myös S. Varmasti, mutta mä tykkään, että siinä on vähän väljyyttä. Et mun mielestä voi ottaa varmaan 2 kokoa, että riippuen vähän, että miten haluaa, että mekko istuu. Kyllä, ja se istuu myös kauniisti tuosta edestä, kun se on vähän isompi, niin se menee kunnolla siitä päälle. Joo, täältä ei näy yhtään mitään, että hyvin peittää. Sitten kolmas malli on tämmöinen kuin Alison. Ja Alisonissa on nyt tämä sama fyrry, mutta se on täällä V-kaulaaukossa. Ja tämä kaulaaukko ei ole liian syvä, se on juuri sopiva. Se istuu kauniisti tästä dekolteelta. Ja pikkasen slimmattu ja sitten levenevä helma ja fyrrykantti myös siellä helmassa. Hyvin kaunis, löytyy tämä musta. Ja sitten tämä sininen melerattu. Kauniita. Me ollaan hyvin tyytyväisiä ja onnellisia tästä meidän pellavamallistosta. Nämä on sellaisia mekkoja, jotka käy kesällä sandaaleitten kanssa kaupungille. Ja sitten myös pieneen menoon, niin kuin Kata ja mäkin ollaan nyt laitettu tällaiset korkkarit, niin voisin hyvin ottaa pikkulaukun ja mennä johonkin pieneen juhlaan. Aivan sama minä tällä asulla. Hyvin monikäyttöisiä mekkoja. Kyllä. Heippa!